Morjes morjes, mun nimi on Teemu ja tää kanava on tästä Louli Urbanis. Viime viikon lauantaina mä julkaisin ensimmäisen osan tästä meikäläisen taustalla näkyvästä paikasa. Eli kyseessä on vanha maalitehdas, tai alunperin maalitehtaana toiminut joskus vuoden 60-luvun puoleen väliin saakka, jonka jälkeen on ollut varmaan monenlaista toimintaa tässä. Ja viime viikon lauantaina mä julkaisin videon tästä ensimmäisestä osasta. Ja siellä oli monenlaista mielenkiintoista nähtävää. Siellä oli kaiken maailman tenniskentästä lähtien, niin mä ainakin epäilin. Ja nyt olisi vuoro sitten tämä toinen osa. Ja se on huomattavasti isompi. Joten, eikä siinä sen kummempia lätinöitä, mutta lähdetään kattoon. Noin, eli nyt olisi toinen osa ja semmoinen ajatus mulla, että tämä toinen osa on konttori kautta asuinrakennuksia ja tuolla päässä voisi olla vaikka semmoinen paikka kuin ruokala. Mutta mennään seka tuonne kellariin, että heilahtaa, kun jos mä löydän sen kellarin, se on eri asia, sitten me sinne mennään, että heilahtaa. Mutta julmetusti tämä paikka on kärsinyt vandaalien tihutöistä ja se on hyvin ikävä juttu se, että sitä ei vaan ymmärrä, kuinka ei osata arvostaa tämmöistä komeeta rakennusta. Vaan se varmaan muutamaan kertaan maininnut, että se on tiilestä muurattu joskus 6-70-80 vuotta sitten. Vähintään. Mutta mennään tänne. Tämä on niinku terassi tämä. Tässä meidän yläpuolella. Ja. Sitä terassia vähän ihmeteltiinkin viime lauantain videos jonkun verran. Jonkun verran sitä ihmeteltiin, jos et ole käynyt katsomassa, niin käykää katsomassa lauantain video, että mä laitan tästä jotain linkkiä sinne. Siinä on tätä sen näköistä tavaraa, että on huonekalu hommia märkäiltä ja mulla ei ole mitään hajua, että kuinka kauas tämäkin taas meni. Ei se auta kuin mennä joka paikka läpi. Siinä on piemäri putki. Tuollaisia hyviä rautaa se, jota voin on maahan haudata. Onko siellä lyijyä tuolla välissä? Ai että, tämä on tämmönen vähän vaarallinen paikka, kun tuossa on tuommoinen kauhea oja keskellä. Tai ura. Keittiön kaappia vuodelta, miekka ja kiviä. Musta jotenkin tuntuu, että tuolla on se viime lauantain videolla, niin tuolta ovelta käytiin kurkkaamassa tähän ja tuolla oli sitä saunaa ja pesutupaa sun muuta. Joten ei tarvitse varmaan tämän enemmän tänne mennä muuta kuin ihmetellä näitä kaiken maailman systeemejä. On siinä tuossa putkissa selkaisilla LVE-miehilläkin, niin valurautaahan nuo putket täytyy olla. Ja tuossa, putken päällä on sellaista hyvää eristettä. Samoin tuossa. Koko matkalta. Et se on tosiaan nämä vandaalit, kun täällä on käynyt riehumassa, niin sitä on jonkun verran mennyt hengitykseen, ja miksei sitä mene meikäläiselläkin. Mutta se riski on otettava. Digitaali näyttö pistetty
niin sanotusti atomeja. Tämä on vähän niin kuin, näistäkään ei tiedä ikinä tämmöistä paikasta, kun kävelee, että siellä on joku hiton kellari alla ja tämä kippaa tästä yhtä äkkiä. Pitää kävellä varovaisesti. Jännittää. Toisaalta olisi ollut niin kuin varmaan hyvä, jos olisi ennakkoon käynyt vähän nyt ihmettelemässä sitä paikkaa, mutta nyt on vähän tämmöistä harhailua. Tuolta mä ilmeisesti tulin. Mut siinä on tuota nami-nami eristettä. Mä en usko, että se on lasikuitu. Pitää oikein... Oi pojat. Aha. Täältä ei mennäkään ehkä pidemmän. Ehkä. Uskaltaakohan tästä nyt mennä? Ei saateri. Mikähän paikka tämä on? Olisiko tuolla pannuhuone? No, tässä lähtee kyllä henki, jos mä tänne menen. No, joka tapauksessa mä taidan olla niin tyhmä, että mä menen. Oi voi voi. No minä me. Ai ai ai. Oi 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 oi. No onko tämäkään nyt sit? Nyt on kerrankin sellainen hetki, että voisi vaikka tippua. Voi että mikä tilakin täällä. Julmetun kokoinen pannuhuone. Mä en tiedä, että... Mä kuvittelen, että mä pääsen tästä reissusta puolella tunnella. Tämä niin kuin jatkuu joka paikkaan nämä, jos jonkinlaista luolaa. Tämä on hetken päästä niin eksyksissä täällä kuin ikinä. Öljypohoti. Kerrankin mä arvasin oikein, että kyseessä on pannuhuone. 1975. Ja onko tämä sitten ollut se, vai onko tänne tuotu hiiltä joskus? En, nyt en ymmärrä. Että onhan täällä saattanut olla vähän erilaiset systeemit. Joskus. 50-luvulla. Siellä on joku vetänyt mekistä. Siinä on hienon näköinen imuri. Hieno. Nilfisk. Onko se sellainen? Katsotaan sitä vähän paremmin, kun mä käyn täältä kurkkaamassa. Oi, että täällä haisee. Täällä haisoo, ei haise. Vaan haisoo. Täällä ei ollut mitään, mutta se on erittäin vahva öljyn tuoksu. Öljyn tuoksu täällä on kyllä kovettu. Sitä on saattanut joskus aikoina tuohon viemäriinkin mennä. Muutama litra, plup plup plup, kuulunut vaan. Ja siinä on kattiloiden rassaussetit. Monenlaista härpäkettä. Meikäläinen vaan pitäisi valakia eikä sen kummempi.
tuolla oli se pömpeli, mitä mä epäilen, että siinä on joskus jotain polttoaineita tiputeltu. Mennään tänne, että mikä tämä on. Monenlaista putkea. Mä väitän, että se on lyijyä, mutta... Mä väitän aina vaan, että tuossa on lyijyä tuossa liitoksessa. Tai jotain sen tyyppistä. En välttämättä ole oikeas, mutta... Miten mahdottomia nämä tilat on kaikki? Nami. Tässä on joku vessanpönttö ja hautausmaa. Sähkötaulu. Sulakepömpereitä. Ja se tuulettimet siellä odottamassa. Hyvin lyhyitä nauloja. Tuon mä taidan peräti tietääkin, että mikä toi. Siinä on ovipumppu. Se on niin kauan ovipumppu kuin joku tuossa. Mä sanon toista, mutta mä en väitä, että kyseessä on ovipumppu. Kytki. Täältä mä... Eiku. Mistä ihmeestä mä tulin? Mä oon täällä niinku hukassa. Kävinköhän mä täällä jo joka paikassa. Täällä mä en käy. Täällä on näitä niin sulaketauluja, niin niitä on vähän joka paikassa, että jonkun on pitänyt todella hyvin tietää, että missä mitäkin on. Jostakin on lakannut joku lamppu palaamasta, niin se on löytynyt semmoinen kaveri, joka on tiennyt, että ahaa, että se on siellä ja se on käpätellyt suoraan vaihtamaan. Onko se? Niin se on. Juntturs. Mä ajattelin, onko se jotain messinkiseosta. En ole tällaistakään valokatkaisijaa nähnyt. Edes saanko mä sitä teille näkyviin. Aika erikoisen näköinen. Hito on vaikea saada lamputtamaan sen. Täällä on sitten vähän semmosia... Siinä on tosiaan varastotennishalli. Asunnot pohjoispäätä ynnä muuta. Kävinköhän mä täällä kellarissa? Mä kävin kellarissa joka paikassa. Ja miksi mä voin sitä tänne mennä? Tätä paikkaa mä katson tuolta. Joo. Pitää oikein kurkata, että mihin.
Tuolta mä menin ja tänne mä tulin. Onpas ihanan letkeen näköiset trappuset. Nyt pitäisi niin sanotusti päästä kartalle. Tämä vaikuttaa saunaan. En tätä päässyt mihinkään. Voi että, miten mä pääsen? Mä tulin johonkin tämmösen ihme piilohuoneeseen. Mä luulen, että mä pääsen tästä kerrokseni, että heilahtaa. Mutta enpä päässytkään. Täytyy kiertää täältä ulkokautta. Huhhuh. Mennään tuota rappusista sisään, että heilahtaa. On tässä niinku vielä aikaa, että kun mulla on 3 kerrosta vielä käymättä. Olis pitänyt tehdä tästä videosta 3 osaa. Tai 4 osaa. Eikä nyt tää 3-osainen on ihan jees, eikö 2-osainen. Rupee jo pikkuhiljaa sekoilemaan. Mutta komiat rappuset. Mut siitä lähtee 2. kerros. Sieltä meni nää portahat. Mennään niihin hetken päästä sitten. Käydään vilkaisemassa näitä asuntoja, että on nää vähän se olo, että näissä on saatettu asustella vielä niinku ihan 2000-luvulle saakka. Eikä mitään. Ei mitään vuosia. Eiköhän täältä jotain vuosilukuja löydy. Täällä on kaikki näitä samoja asuntoja. Oi että. Jaha. Mä veikkaan, että Hytönen on käynyt täällä tuon kirjoittamassa. Ja vielä nuo isolla. Kerta kaikkiaan hytky, mitä sä täällä käy häjyilemässä. Vau. Hienosti onnistunut. Komeita värityksiä, katsotaan ottaa kömmeliä. Eipä näitä huoneita kyllä kannata joka ainutta katto. Ottaen huomenta, mulla meni nyt tossa 5 minuuttia, mä pari huonetta kerkisin vilasemaan. No tämä on tietysti aika helppo vilkasta tämmönen iso tila. Monenlaista saapasta tai kenkää
pyhää kenkää ynnä muuta. Mikähän tila tässä sitten ollut, kun tuossa on tommonen komia terassi. Siinä on joku kartta. Suomen kulkuneuvojen kartta. Mä oon vähän nyt niinku ulalla, kun mä en tiedä, mistä mä pääsen mihinkään. Ja meneekö täältä sitten jotain portaita tuonne alas ylös? Räjähdyksen kauhistus joka paikka. Tänne on edellisestä asukkaalta jäänyt olohuoneen pöytä ja pilkkisaapas. On toinen kippa. Ultra. Rajatietoa etsiä. Sen verran, hetkinen, 2002 näitähän ultrapäiviä mun mielestä järjestetään joka kesä tuossa Kuortanehella. Mä ajattelin, että kestääkö ne viikon verran nuo ne pippalot. En oo käynyt. No taas mä oon tässä päätepisteessä. Tuosta en pääse mihinkään, mutta pääsenkö mä... Voi että... Pääsen mä tuolta johonkin. Toki käydä vilkaisemassa. Millähän mä pääsen tuonne toiseen osaan? Sitä ei tiedä kuka. Vakuupussi. Vai haalari. Meinasin jo sanoa, että muutaman sata autiotaloa kiertänyt ja yhtään ainutta hankkijalla, että sä oon nähnyt. Tämä luuli hetki aikaa, mutta ei ollut. Siinä on erikoinen Husqvarnan lies. Eikä se auta, kun etsiä tie tonne toiseen paikkaan. Sen verran mä tiedän, että täällä on portaat ylös. Ja oikein arvattu. Mä oon sellainen tunne, että mä olisin mennyt nämä portaat vähintään kerran. Tai jopa kaksi kertaa. Ja näin tuosta tiilimuurin pätkä, enkä maininnut asiasta. Mutta. Ei kun tänne vaan. Siinä on vessa. Erittäin räjähtänyt. Pesuhuone. Komeita kaakea. Tää on kyllä niinku, jos tässä on, ei se montaa vuotta tarvitse olla tyhjillään tota talon, kun se laitetaan aivan järkyttävään kuntoon. Ihan niinku syrjässäkin. Asuntoesittely. Siinä on taas semmoinen taideteos, jonka mäkin osaan piirtää. Kirkkovene kalan näkökulmasta. Mitä tässä nyt lukee? Siellä.
Grip hose. Onko sä ketään kotona? Ei se tarvitse päästä. Jaa. Täältä on jossain vaiheessa näitä putkia ruvettu kaivamaan esiin. Et siinä on ollut joku ajatusmaailma. Joku ajatusmaailma näille tälle rakennuksille ja rakennuksille. Se, että maalia täällä firmassa on varmasti piisana, että on saanut maalattua. Joku arkisto, huonemäkeläinen. Pitää mennä tälle nopsaa nämä läpi. Sitäkään tarvitsee Teemu sun hokia. Meet vaan, etkä selit. Antifa. Siinä on ollut varmaan oikein kunnon anarkistin liike. Voi että. Huhhuh. Se on kylmät väreet meni seljäs, kun oli niin fiksusti kirjoitettu. Oikein vilun väristykset. Mitä mä käytän? Tuolla mä en käy. Mä en ole, että se oli siinä tuo paikka, mutta sitä ei yli puolet käymättä. Ja täällä on ties mitä pömpeleitä. No siellä on vessapömpeleitä, niitä on nähty. Siinä on joku toinen vessapömpeli. Niin kuin nämä tekstit on niinku... Siihen on niin käytetty aikaa, kun tuotakin on mietitty. Voi voi vaan. Täällä on tässä tämmöistä purkutyötä ja lamppu. Voi että. Oh. Pitkät käytävät. Kyllä se vaan on, että tämäkin on tuhon oma tämä paikka tämän touhun takia. Se niinku justiin mietit, että onko täällä käynyt niin sanotut jonnet hajottamassa ja mopojonnet ja jotenkin tuntuu, että täällä on käynyt aikuisetkin. Mikä toi? Mä hetken aikaa luulin, että tuossa on kyse suojakumi, että täällä on käynyt joku hevonen, mutta se oli joku muu. Kaikkeen mä kanssa kiinnitän huomioon. Kortonkin lattia. No täällä on koko käytävän mittainen matto. Tehdään tämmöisiä rynnäkköjä näihin huoneisiin. Sieltä kuului joku rysähdys. Rupesi jännittämään. Voi. Sen takia tässä hiljaa, että kuuluuko lisäärytin. Voi että. Täällä on jotain huonekaluja.
Kari Tapio jään vierelle. Onko niinku ihan asiallisen näköisen kaapin. Ja kaikki särjet. Eipä voinut tajuta. On vähän se olosta touhua, että mä en ymmärrä. Tuulipiitsi. Siinä on joku kikkiliivit lentänyt. Kaharat. Olikohan se hevonen ollut asia, että mikä se on. Huhhuh. Värikyniä. Niin varmaan poltetaankin joka päivä. Nyt tällä hetkellä on kyllä sellainen tilanne, että meikäläinen on niin kuin eksyksessä. Tai siis sillä lailla eksynyt, että en tiedä, että mitä on jäänyt kuvaamatta. Nyt rupeaa olemaan tosiaan se hetki, että ei tiedä, että missä sitä on ollut. Täällä on kyllä sellaisia monimutkaisia huoneita. Mutta miksei näissäkin ole elämä sujuu. Helppo ollut sisustaa nämä keittiöt ja vaatekaapit, jos samassa rakennuksessa on ollut huonekaluverstas. Jaa. Mä oon nyt taas jossakin aivan uudessa tilassa. Siellä on räjähtänyt keittiö. Se on eteismäkiä näistä. Ja huh. Palveluhakemistoja. Tästä on vähän eksynyt. Tässä on täytynyt olla siihen aikaan, kun täällä on ollut maalitehdas, niin jonkun isomman herran huone. Onkohan nyt mitä tuo ovi nyt on? Tammi, viiluovet. Mortal Kombat.
Voi voi. Vanheiden peli. Täältä ei päässytkään. Mä luulen, että tästä pääsee eteenpäin. Monenlaista täällä on. Hetkinen. Kattokaa. Pokemon. Tää on kumminkin joku 5 000 kortti. No se saa olla. Se saa olla 10 000 kortti mun puolesta. Täältä pitää nyt poistua tästä tilasta. Tää on niin kaikenlaista. Ja tää on liukuovi. Liukuovisysteemi, joka särjyy. Rupaa olemaan semmonen olotila, että loppuu pian patteri tästä mun lampusta tai akku. Ja sitten mä oon helisemässä. Otetaan ainakin vielä tuo kolmas kerros. Kolmas kerros käymättä ja 37 minuuttia. Täältä mä pääsen sinne. Joo, ei muuta kuin kolmanteen kerrokseen maks. Kaikki. Mitä en tiedä pääseekö sinne, mutta kokeillaan. No niin. Täällä oli tämmönen juhlasali. Kato. Kelle mä sanon? Niin mä kuvittelin. Ja tässä on semmonen juhlasali, jossa on pidetty firman juhlia. Ja hienottomat rappaukset. Hienot rappaukset joka paikassa. En tiedä kuinka näkyy. Kamera meni mihkäpäin. Mä itse katoin rappauksen. Ja huhhuh, täällä haisi oikein hyvältä. Mutta on ne niinku semmoista järjestelmällistä työtä tehty, että joka ainut lasi, mitä tästä talosta löytyy, on paskottu. En tiedä, mitä. Siinä oli tiili. Mä luulen, että se on semmoinen kuva. Semmoinen tiili tuosta koko seinältä. Pitää vielä näyttää teille. Tuosta kun menee uudestaan, että mä näen huoneen käy jokaisen äkkiä vilkaisemassa, vaikka mä lupasin, että mä en niitä vahtaa. Sähkötaulu. Jäipäs se jumi. Se on niin valosa, että mä pärjään ilman tuota lampua. Täällä on niin pimeätä, ettei näe edes lampun kanssa. Tässä on hieno tila. Se olisi mielenkiintoista tietää, että millaisia juhlia täällä on aikoinaan järjestetty. Ja jotenkin sen vahva olotila, että
Niissä juhlissa on viinakin virrannut sillä reippaasti. Nyt on niinku taas semmonen hetki, että täällä oli joku sänky ja mä oon taas nyt menemässä niinku poispäin ja mä mietin, että onkohan mä täällä käynyt. Mä oonkin niin ovela, että no en ookaan ovela. Mä joudun joka tapauksessa menemään tuonne päin takaisin. Kyllä ne on kaikki samassa kunnossa nämä huoneet. Mä oon niinku vahvasti sitä mieltä, että mulla enää käymättä tuo toinen pää. Ja näissä huoneissa nyt ei ole mitään muuta kuin räjähdystä ja kauhistusta. On siinä mulla vähän partavettä. Akse Indica. Rupee jo vähän katto hiki pukkaamaan, kun täällä pyörin ja hyörin. Mutta sekin, että joka ainoasta huoneesta toi liesituuletin paskot järjestää. Järjestää läväytetty pillan päreiksi. Mitä se on nyt kumminkin sellaisella paikkaa, että se on varmasti joku kuullut, että onko sitten ollut niin, että kukaan ei ole uskaltanut sekaantua. No niin, ihmeellisen järjestelmällistä touhua tosiaan. Huulipunaista. Joo, se on kun ikkunat särjetään, niin se vesi pääsee tupaan. Tämä on saattanut olla silloin kymmenkunta vuotta sitten vielä semmoinen tehtävissä oleva paikka. Mutta nyt tämä tuhotöiden jälkeen, niin se ei enää onnistukaan. Hetkinen, mä tulin nyt toiseen päähän ja täältä jatkuu aina vaan portaat ylä. Mitä ihmettä. Mennään sinne. Eli mulla on kokonaan nyt käymättä vielä tuo se paikka, mitä mä epäilin, onko se keittolaksi. No täällä on häkkivarasto. Mielenkiintoista. Ja tästäkin vaan niinku videolle mittaa tuli paljon. Sammareita ynnä muita. Ja mä muistan, onko mä sen muistanut mainita, että tää toinenkin puoli rakennuksesta niin on näköjään tiilestä tehty. Näytetään näitä lasia. Kartiolasia, niitä nyt on itelläkin olla. Mulla on semmoinen kuvitus, että mä pääsen täältä sinne toiseen päähän. Tuossa kun kattoo, niin kaikki kattoluukut on lyöty irti ja
Et se on äkkiseltään voisi sanoa, että taisi veikata, että tässä ei ole kyseessä mikään pikkupoikien tekoset, vaan siinä on ollut aikuiset asialla ja ne on tiennyt, mitä ne tekee. Mikä orjakoulu? Tämä on justiin se lehti, missä ne on niitä köyhiä ihmisiä, niillä ei ole varaa ostaa vaatteita. Sen takia ne on niin kuin alasti. Pitää tulla sitä lukemaan tuossa sitten myöhemmin. Komiat. Komia sohvakalusta, voi poja. Kun olisi peräkärryn mukana, niin heti veisin kotia. Hanipojan kanssa heivattaas toi se Ikean sohva huissin nevaraa ja siihen naapurin pääsiäiskokkoon. Saataas uudet ja hienot sohvat. Oikein retro, tehnyt uudet on. Mutta. Niin kuin tuollakin. Kattoluukku lyöty irti. Niin sen puolesta se puhuu, että täällä on tahallansa oltu asia. Voi että mikä tuolla. No, pakko kai siinä on mennyt. Aika ahdas. Ai, joutuu taittamaan. Ja näitten takia tänne. Tässä on vähän vanhempia sohvia. Näyttää semmoilta antiikkisohvelta. Näyttää ja mä tänne ryhän. Täällä on tämmöisiä kivoja piikkiä, katosi. Sattuu jalkoihin joka paikka. Kaarisa. Ei pokasa. Täällä on niinku... Mietitään nämä kaikki sähkökaapit. Ja tosiaan nämä luukut on kaikki avattu. Tuossa joka paikassa, missä on tullut nyt käytyä, niin luukut on ollut tosiaan auki. Kyllä on niinku monenlaista. Tämmönen pömpeli. Ja tämän takia, ja täältäkin on. Mä en usko, että tuo on niinku vahingot on nuo luukut irti. On vähän tuo vasen jalka kipiä, kun liukkaus yllätti Teemun ja tulin koirien kanssa lenkiltä, niin perin lipat portailla ja suoraan lonkkaan. Ei täältä päässyt alas. Ei se auta kun kävellä tuon toiseen pää. Jos mä löydän. Voi että. Jamahan tollaset poppivehkeet. Huhhuh.
Ne on muutamat toivonut näitä pitkiä videoita, nyt sitä tulee. Mistähän mä pääsen sinne? Ei muuta kuin mennä tännepäin. Nyt alkoi ne Teemu harharetket. Juhlasali löytyy. Mutta mistähän ne portaat tuli? Tulikohan ne täältä? Täältä. Huh. Missä mä oon? Tuolla näkyy se osa, mihinkä mä oon yrittämässä. Ja sinne vaan pitäisi päästä. Mä vaan päässä. Mennään tänne alas asti ja katsotaan. Itse asiassa tosta, eikö menökö toi? Meneekö tämä? Kyllä, tämä on se yläkerta. Ympäristötieto. Vaikeasti nämä on näytetty, mutta sai näytetty. VHS. Tämä on sellainen ropalesvarasto. Lego Systemsia ja mitähän kaikkia täällä onkaan. Kauheasti kyllä juilii tuo. Jalka. Kasi ysi. Ja sitten, samoin täältä on kattoluukku otettu pois. Että mä tiedän, että onko mä salaliittoteoreetikko vai. Mutta tuo on hyvin outoa, että luulisin, että niitä olisi muutama kattoluukku olisi paikallansa, mutta ei, kun on järjestäänsä särjetty. Tai heitetty menemään. Niin sen takia se tuntuu siltä, että täällä on tarkoituksella tehty tämmönen hävitys. Pääsenkö mä täältä? En mä tästä pääse muuta kuin ulos. Tuolla kellarissa tuli käytyäkin. No jäkki. Se on tommonen ihmeen luukku. Miksi? Miten mä pääsen tuonne? Tuohon osa. Se on kysymysmerkki se. Ja totta, olisahan sen verran, että olisahan tätä videoa varmaan voinut leikata ja lyhentää, mutta sitä on niin paljon toivottu pitkiä videoita.
kyllä on niinku lampus on kyllä tehot lopussa. Täällä mä oon käynyt. Lampus eli akus loppuu virran. Miten se nuo heikoksi on vetä? Voi että. No, tässä on vaan sellainen homma, että multa loppu lampusta virtane. Ja tässä yläpuolella osa, oleva osa ja kyllä käymättä. Ja onhan tässä niin kuin videolle jo julmetusten mittaa, kun lähes tunti. Sitä mä en tiedä, että kävinkö mä tuossa osassa jo jossain vaiheessa. Että on saattanut käydäkin, kun tuossa on mennyt niin hiton sekaisin, kun tässä on pyörinä. Mutta olipas raskas reissi. Tai raskas sillä, että oli paljon tiloja ja paikat kipienä ja niin poispäin. Mutta suurimmaksi osaksi tuli varmaan kaikki paikat käytyä. Ja eikä sinä sen kummempia lätinöitä, että minä lähden tästä kotia koppaan maata ja jätän tämän tänne omaan rauhaansa. Et sen puolesta se on harmi, että täällä on tarkoituksella käyty tekemässä tuollaista pahuutta. Mä en enää millään usko, että se on niinku enää mitään pikkupoikien touhua tuollaan, että on tommonen järjestelmällinen juttu, että kaikki semmoset talotekniikan kannalta tärkeät jutut lyödään hajalle ja paskaksi. Kuten niinku sähkötaulut ja sellaiset. Ja se tietysti vielä tässä harmittaa, että kun mä en löytänyt sitä laivaa, että onkohan se termit tuvattanut senkin. Mutta. Eikä sinä sen kummempaa lätinä. Minä lähden kotiin ja nähdään ensi viikolla uudella videolla. Ja käykää katsomassa viime viikon lauantain video tässä samasta paikkaa. Mutta nyt se on moro!